Gladiattoreista Turbo Jalaset tässä, moi. Moikka, moi. Hei, meillä olisi teille tämmöistä hyvää kokovartalon treeniä, niin siihen muutama täsmä vinkki. Jos oot kyllästynyt siihen tuulipuvussa metsässä kävelemiseen, niin saisit treeniin vähän uutta iloa ja virtaa ja vinkkiä. Kyllä, ihan oman kehon painolla ja kumppania hyödyksi käyttää. Kyllä. Meillä on ensimmäisenä merimies vatsa nimeltään, jolloin mies tai isompi puolisko siellä kotona ottaa vaimoketta nätisti kiinni. Ja sieltä lähdetään. Ja tässä voi vähän kevittää aikaa ja kokeilla ja tehdä pienempää liikettä. Ja sit voi antaa aina pusun. Otetaan paria täältä polvitaipeista kiinni. Ja lähdetään toinen kyykkää, toinen punnettaa. Ja keskivartalo piukkana. Kyllä, ja selkä suorassa. Ja sama tahti. Jaksaa. Kolmas sika hyvä liike reisille ja pakaroille on kyykky parin kanssa, kumppanin kanssa, selkä selkää vasten. Pieni noja kaveriin ja sieltä ylös. Ja painoa kantapäille. Ja selkä piukkana, katse eteenpäin. Gladiattorit kiittää ja kuittaa tästä hetkestä ja toivottaa teille virtaa parisuhteeseen tulevaisuuteen. Joo, ei muuta kuin säpinää sinne omaan suhteeseen ja hauskoja treenihetkiä. Moikka! Näillä mennään!